Terve Jari. Terve Joona. Hei Jari, kauppasotasaaga sai taas yhden luvun lisää. Viime perjantaina tuli aktivoituminen ja USA ja Kiinan välillä julistettiin taas uusia tulleja ja sanktioita. Mistä tämän kertaisessa oli kyse? No, tällä kerralla tämä oli vain jatkoa tälle aiemmalle kauppasodalle. Eli Trumpin valinnan jälkeen Yhdysvallat on selvästi koettanut muuttaa niitä kansainvälisen kaupan pelisääntöjä. Mm. Eli kyse ei ole pelkästään siitä, että Jenkkien kauppa muiden maiden kanssa on ollut selvästi alijäämästä, vaan Yhdysvallat on halunnut muuttaa myös näitä muita kaupan ehtoja. Esimerkiksi siitä, että Kiinassa on ollut tällaisia pakotettuja teknologiasiirtoja niin heille edullisempaan suuntaan. Kyllä. Ja nämä konstit on ollut aika rajuja, eli tähän mennessä enimmäkseen niin Kiinaa vastaan on asetettu näitä tulleja. Nyt perjantaina Kiina eka reagoi niin, että asetti vastatulleja Jenkeille, ja sitten Jenkeissä Trump hermostui ja asetti vielä entistä kovempia tulleja Kiinalle. Eli tämä oli niin lyhykäisyydessään se, mitä perjantaina tapahtui. Ja markkinoitahan tämä on hermostuttanut jo pitkään, koska nämä tullit varjostaa maailmankaupan näkymiä ja sitä kautta ylipäätään näitä niin kasvunäkymiä. Just näin. Sieltä saatiin kostoa ja heille heti vastatoimenpiteet. Onko tässä nyt kyse pelkästään kauppasodasta vai onko joku isompi juttu takana, mikä ajaa tätä nokittelua eteenpäin? No, kauppa on osa tätä ongelmaa, mutta tässä on myös niin kuin teknologiasta kyse. Eli siitä, että annetaanko kiinalaiset teknologiayritysten toimia jenkkimarkkinoilla vai ei. Ja tässä on myös geopolitiikasta kyse. Eli jenkit on hallinnut maailmaa pitkän aikaa käytännössä. Ja nyt Kiina on kasvamassa yhä suuremmaksi sekä taloudelliseksi että poliittiseksi mahdiksi. Ja tästä kipuiluista on tässä kyse. Eli perinteinen tällä valtataistelu. Kyllä, kyllä. Ja tämä suurvaltojen nokittelu, niin se ei tule poistumaan pitkään aikaan. Se on vuosikymmenten asia tästä eteenpäin. Nyt kun tämä nokittelu on käynnissä ja koko ajan tulee uusia uhkauksia ja osa niistä kanssa toteutetaankin, niin mitkä on sovun edellytykset? Mikä voisi niinku aiheuttaa rauhan tähän? No, kyllä sovun edellytykset lyhyellä aikavälillä on hyvin heikot. Eli tässä on kaksi täysin erilaista kulttuuria. Trump, hyvin impulsiivinen, voimakastahtoinen, pelaa sitä peliä noita 2020 presidentinvaaleja ajatellen. Kiinassa taas asiat on hyvin erilaisia. Eli horisontti on tuolla suurin piirtein 2050 vuoden kohdalla, eli niin kuin hyvin hyvin kaukana tulevaisuudessa. Ja heille tällaiset niin kuin kvartaaliheilahtelut ei merkitse mitään tässä pitkässä tarinassa, jossa Kiina koittaa nousta entistä suuremmaksi maailmanmahdiksi. Eli miten nämä kaksi täysin erilaista maailmankatsomusta saadaan sovitettua yhteen, niin että Trump voi myydä tämän mahdollisen diilin omille kannattajilleen voittona, ja taas Kiinassa paikallinen presidentti Xi Jinping ei näytä heikolta, niin kyllä vaikeuksia tulee olemaan. Ja tämä retoriikka on mennyt viime aikoina niin tiukaksi, ja näiden tullikorotusten myötä niin nämä sovun edellytykset näyttää entistä heikommalta. Kyllä. Ja nyt katsotaan, että pystytäänkö ylipäätään neuvottelemaan mitään. Tänään aamulla saatiin taas vähän positiivisempaa viestiä sen suhteen, että keskusteluyhteys olisi olemassa, mutta tämä tilanne elää koko ajan. Ja ennen kaikkea tässä tulee huomioitavaksi se, että Trumpille on tähän asti kannattanut koittaa saada se diili, mutta nyt ehkä kannattaa mennä noihin vaaleihin niin, että Kiina olisi heille vihollinen, ei niinkään, että koitetaan saada sopua. Taas Kiinalla, mikä on halukkuus saada sopimus aikaan miehen kanssa, jota he kutsuu kiusaajaksi, niin voi olla hyvin vähäinen. Kyllä. Hei, mainitsit Jari, että Trump on impulsiivinen ja tekee vähän tämmöisiä äkkipikaisia päätöksiä. Onko tässä nyt sitten muutkin osapuolet uhan alla kuin vain Kiina? Et voiko tämä levitä esim. Tänne Eurooppaan? No, kyllä voi. Eli Trumphan on pitkään jo uhkaillut EU:ta sillä, että hän asettaa tuontitullit, jolla hän puuttuisi tähän Euroopasta jenkkeihin vietäviin auton virtaan. Ja tämähän olisi merkittävä uhka EU:n taloudelle siitä syystä johtuen, että se on Saksalle hyvin tärkeä autovienti ja Saksan teollisuus on muutenkin ollut jo vähän vaikeuksissa. Sitten lisäksi on uhkailtu Ranskaa viinitulleilla ja vaikka millä konsteilla. Että kyllä tässä on kaikenlaista. Japanin kanssa käydään kauppaneuvotteluja. Niistä neuvottelusta on tullut hyvin ristiriitaista viestiä. Välillä sanotaan, että neuvottelut on ajautunut umpikujaa ja sitten taas sanotaan, että allekirjoittamista vaille valmista. Mutta yhtä kaikki, ANT-sopu, mikä on saatu aikaiseksi, on NAFTA maiden kanssa, eli Kanada ja Meksikon kanssa, mutta tämäkin sopimus on vielä ratifioimatta tuo kongressissa. Ja jos tämä kauppasota leviää Eurooppaan, niin silloinhan täällä voi olla vielä pahempia vaikutuksia. Eli pitää muistaa, että jenkkiyritysten vienti Kiinaan on hyvin vähäistä, jolloin nämä vaikutukset on ollut toistaiseksi aika vähäisiä jenkkiyrityksiä. Kyllä. Mutta jenkkiyritysten vienti tänne Eurooppaan on 3 kertaa suurempi kuin Kiina. Ja tämä kauppa EU:n kanssa on jenkeille paljon tärkeämpää kuin kauppa Kiinan kanssa. Ja sen takia euroalueella tai EU:lla ylipäätään on niin kuin mahdollisuuksia iskeä kapuloita rattaisiin, jos jenkit asettaa autotulleja.
Ja tällä voi olla merkittävää vaikutusta sitten noille jenkkien tosi isoillekin yrityksille. Just näin. Hyvä, kun mainitsit nämä yritykset. Jari, sellainen mielenkiintoinen kysymys, että mitkä yritykset on tähän mennessä kärsinyt eniten tästä näistä tulleista ja vastatulleista? Ja ketkä on, tai mitkä yritykset on ne, jotka tulee mahdollisesti kärsimään tässä jatkossa? Joo, eli nyt kun tätä epävarmuutta on jatkunut jo pitkään, niin se on heijastunut erityisesti tuonne teollisuussektorille. Kyllä. Eli tällaiset investointivetoiset sektorit, konepajat, ne on kärsinyt jo siitä, että on epävarmuutta tästä maailmankaupan pelisäännöstä. Mm. Eli investointeja on lykätty, koska ei tiedetä, että millä ehdolla tullaan kauppaa sitten jatkossa käymään. Se on vaikuttanut jo selvästi tämän sektorin niin kuin aktiviteettitasoihin. Mm. Mutta nyt kun nämä tuontituulit jenkkeihin uhkaa laajentua, niin tällä on sellainen vaikutus, että se tulee vääjäämättä heijastua myös tänne kuluttajan tilaan, kuluttajien ostovoimaan ja sitä kautta esimerkiksi jenkkien vähittäiskauppayhtiöihin. Yeah. Ja siellä niin kuin näkymät tulee sitten synkkeneen näiden tullikorotusten myötä. Ja sitten kun tämä tilanne laajenee niin, että jenki kuluttaja kärsii, niin myös tämä kysyntä muualta maailmasta tuleville tuotteille tulee laskea. Se vaikuttaa sitten selvästi näihin aktiviteettitasoihin. Tai ainakin sen pelätään, että se vaikuttaa selvästi aktiviteettitasoihin. Kyllä. Hei, katsotaan minkälaisia päiviä Trumpille tulee ja mitä Trump twiittaa ja mihin tämä homma tästä etenee. Kiitos paljon kommenteista, Jari. Näin tehdään. Kiitos.